Jumalan armoa ja rauhaa kaikille ja mukava olla täällä taas tää toinen kerta, kun me täällä ollaan sitten. Ja tänään me oltiin jo tänään yhdessä ehtoolliskokouksessa ja kuulijana Onni oli puhumassa siellä ja sillä. Ja sitten siellä oli hyvä sitten, kun siinä lopuksi yksi sisko oli pyytänyt rukousta että hänen puolestaan. Ja tämä sisko oli tullut uskoon nyt muutama viikko sitten sillä lailla, että yksi meidän seurakunnan veli oli jotenkin tullut mieleen, että hänen yksi luokkakaverinsa, joka nämä on jo vanhoja, sama ikäisiä ainakin kuin minä, tämä veli, niin se oli muistanut, että joo, on joku tämmöinen luokkakaveri, että hänpä soittaa sille luokkakaverille, se oli naishenkilö vielä, ja soitti sille naiselle ja jutteli siinä ja sanoi, että haluaisit sä tulla uskoon? Ja sillä, kun se tiesi sen, niin se oli sanonut sen, joo, mä haluan tulla uskoon. Ja sitten tämä veli oli rukoillut siinä puhelimessa ja julistanut kaikki sen naisen synnit anteeksi Jeesuksen nimen veren kautta. Kauhajoelta tämä sisar kotosi, ja se on nyt muutaman kerran käynyt meidän kokouksessa. Täällä on niin hyvä henki, että täällä on niin hyvä käydä. Ja hänellä oli niin kevyt olo sillä lailla, kun tämä veli rukoili hänen puolestaan sillä. Että on kyllä kiva, kyllä vielä tulee uskoa ihmisiä. No sitten perjantaina oli ollut sitten, meillä on semmoinen nuori veli, joka osaa 9 kieltä ja se on ukrainan kielen oppinut nyt vuodessa. Se oppii aika nopein näitä kieliä, niin se pitää nyt siellä meidän seurakunnassa näille ukrainalaisille semmoista raamattu tuntia. Ja nyt siellä oli ollut sitten näitä miehiä ja naisia, siellä oli semmoinen yksi sisar kanssa siinä ja se oli antanut elämän Jeesukselle. Ja sitten se oli tänään vielä soittanut tälle veljelle sitten ja sanonut, että on niin hyvä olo nyt, kun on saanut tulla uskoon. Joo. Ja sitten viikko sitten oltiin siellä viikko sitten seurakunnassa ja me oltiin lähestä pois meidän seurakunnasta siellä Kristiinassa, niin sitten ne huutaa, että hei evankelista, tuu tänne, että täällä on yksi mies, joka haluaa tulla uskoon. No sitten mä menin sinne ja että haluat tulla uskoon. Joo, hän haluaa tulla uskoon ja hän on miettinyt pitkään tätä asiaa ja haluaa nyt antaa elämän Jeesukselle. Mä, no ei siinä mitään sitten, että mennään tuossa ja sanot sitten mun perässä, että rakas Jeesus, anna synnit anteeksi ja pesen verelläsi ja haluan seurata sinua koko elämäni ja tunnustan ja hylkää sinulle synnit, anna ne anteeksi. Ja silloin mä julistin sitten synnit anteeksi annetuksi Jeesuksen nimeä veren kautta. Että kyllä niitä vielä ihmisiä tulee uskoa tänäkin päivänä ja varmaan mä uskon, että siinä on yksi semmoinen, minkä takia mekin ollaan tänne paikkakunnalle tultu, koska ei se nyt ihan sattumaa, että me yhtäkkiä Helsingistä on asuttu 70 vuotta, minäkin siellä sitten muuta tänne vähän pienemmille paikkakunnille. Sitten oli viime perjantaina tuli tämmöinen hyvä viesti sitten kanssa, mä luen tämän vielä, että rauhaa Pertti. Välitän nyt pelastuskiitoksen. Saarnasin 14.3. baptistilähetyksestä, mä oon siellä Lauttasaaressa Helsingissä ollut puhumassa, se on varmaan viime vuonna, jonka ystäväni Tarja Joensuusta lähetti tutulleen Lauralle. Ja oli kuin Kornelius, mutta ei sisäpuolella. Laura teki parannuksen, antoi elämänsä Jeesukselle ja Tarja eilen rukoili hänen puolestaan ja soitti minulle kello 22 ja ilotti kuin enkelit taivaassa. Tarja pyysi välittämään tiedon sinulle, koska saarnasi oli todella selvä ja voimallinen ja sai noin Jumalalle kiitos aikaan Lauran uskon Jumalaan, ei omaan hyvään elämänsä. Halleluja, siunausta päivään. Ajattele, kyllä näitä kannattaa näitä saarnoja pitää. Mistä sitä tietää, joku kuuntelee, kun on äänitetty sitten ja sattuu vielä tulee usko. Voi pahoto. Et kiitos Jumalalle, että kyllä vielä tännekin varmaan herätystä tulee. Meillä oli suupohjan rukoilee tuossa nyt meidän seurakunnassa viime keskiviikkona ja sitten kun siellä kirjoitetaan lapulle aina rukousaiheita, että mitä, niin siellä oli suurin osa rukousaiheista sitä, että tulisi herätys tänne paikkakunnille ja että armolahjat rupeisi toimimaan. Ja mä ajattelin vähän, ihan puhua sitten vähän varmaan näistä armolahjoista, ainakin tässä apostolien tekojen toisesta luvusta ja täältä jakeesta 16. Apostolien teot, toinen luku ja jae 16. Tässä on tapahtunut se, että pyhä henki vuodatettiin ja noin 120 oli siellä yläsalissa ja ne odotti, kun Jeesus oli sanonut, älkää lähtekö Jerusalemista ennen kuin teidän päälle ne puetaan voimakorkeudesta. Ja sitten se puettiin se voimakorkeudesta ja Pietarikin oli tosi rohkea ja sitten se puhui täällä näin, että jakeessa 16, toinen luku apostolitekoa. Tämä on sitä, mikä on puhuttu profeetta Joelin kautta. Ajattele, profeetta Joel eli jo satoja vuosia aikaisemmin ja se oli profetoinut.
Ja mulla on tänä päivänä se tässä, mä ajattelin, että profetian arvolahjaa meidän kannattaisi tavoitella. Koska tämä profetta Joelkin oli sitten sanonut tämmöisen profetian, että viimeisinä päivinä on tapahtuva, sanoo Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle, teidän poikanne ja tyttärenne profetoivat, halleluja. Nuorukaiset näkee näkyy ja vanhukset uneksii unia, myös palvelijoitteni ja palvelijattareni päälle. Minä niinä päivinä vuodatan henkeni ja he profetoivat. Ja eikä tämä profeettia-asia ole vaan niin kuin tämän Uuden testamentin asiaa, vaikka tässä korinttolaiskirjeessä 12 luku, ensimmäinen korinttolaiskirje 12 luku, Paavali muistuttaa hengen lahjoista ja sanoo, ensimmäinen korinttolaiskirje 12 luku, ensimmäinen jae, mitä hengellisiin lahjoihin tulee, niin mä en tahdo teidän olevan niistä tietämättömiä. Eikä varmaan Jumalakaan tahdo, että me oltaisiin tietämättömiä hengellisistä lahjoista. Ja nämä hengelliset lahjat kuuluu uskon elämään. Ja niitä tarvitaan täällä maan päällä. Ei niitä tarvita siellä taivaassa. Se on yhtä lahjaa olla taivaassa, mutta täällä me tarvitaan ihan tähän hengelliseen elämään näitä hengellisiä lahjoja. Ja sitten sanotaan tässä jakeessa 4, armolahjoja on erilaisia, henki on sama. Se on se Jumalan pyhä henki, mistä Annekin puhuu sitten, että teille on hyväksi, että minä menen pois. Ellei minä mene pois, ei pyhä henki tule teidän tykönne, mutta kun minä menen, niin minä hänet teille lähetän. Armolahjoja on erilaisia, henki on sama ja palvelutehtäviäkin on erilaisia, mutta Herra on sama. Alleluja. Ja voimavaikutuksiakin on erilaisia. Jumala, joka kaikki kaiken vaikuttaa, on sama. Ja nyt sanotaan, hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Tämä, kun Jumala jakaa näitä armolahjoja, kun me pyydetään niitä ja anotaan niitä, niin hän antaa alttiisti sillä lailla. Ja se on yhteiseksi hyödyksi. Se rakentaa, nämä armolahjat rakentaa koko seurakuntaa. Ja ajatelkaa, jos meillä alkaa nämä armolahjat toimia, niin kuin esimerkiksi parantamisen armolahja. Ei meidän tarvitse ilmoittaa enää kokouksia mihinkään lehteen eikä mihinkään. Päinvastoin pitää vähän toppuutella, että hei hei, että kaikki nyt mahtuu varmaan sisälle. Nimittäin se on semmoinen asia, kun sairaat alkaa parantumaan, niin niitä ei tarvitse enää lääkärille tuhlata varoja, eikä koko aika mennä siinä, mikä lääkäri aika taas on ja missä sairaalassa taas. Kun Jeesus voi parantaa. Rukouksen kautta Jumala armolahjat parantaa sairaat. Tässä sanotaan, että toinen saa hengen kautta viisauden sanat. No niitäkin me tarvitaan. Ja Jumalan sanahan sanoo, että viisas voittaa sieluja. Että semmoisia viisauden sanoja mekin tarvitaan. No toinen saman hengen vaikutuksesta tiedon sanat. Ja toinen saa uskon samassa hengessä ja toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä. Toinen saa lahja tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahja. Jälleen on tämä profetoimisen lahja. Mä kun olen nyt lukenut tämän Raamattua ja olenhan mä se koko uskonnolla aikana lukenut joka päivä, mutta nyt on jotenkin kolahtanut tämä profetoimisen lahja. Kun mä oon katsellut, se on niin monessa Raamatun kohdassa tämä ihan vanhassa testamentissa ja uudessa ja katsellaan vähän tätä näin. Toinen profetoimisen lahjan, toinen henkien erottamisen lahjan, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Ja kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, joka jakaa kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Mutta mä uskon, että tämä Jumalan henki tahtoisi jakaa meillekin kaikille näitä armolahjoja, koska hän on armossaan meidät pelastanut, omalla kallilla sydänverellään ostanut meidät omakseen. Niin haluaa hän antaa kaikkea hyvää. Niin, jos me osataan omille lapsille antaa hyvää, niin kuinka paljon ennemmin Jumala antaa hyvää meille?
No, sitten sanotaan, että jakeessa 12, että niin kuin ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentä, kaikki ruumiin jäsenet, vaikka niitä on monta, ne on yksi ruumis, niin on Kristuskin. Ja sitten meidät kaikki, olimmepa sitten juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, on yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiiksi. Kaikki me olemme saaneet juoda samaa henkeä. Halleluja! Oi valtava Jumala! Niin, eihän ruumiskaan muodostu yhdestä jäsenestä, vaan monesta. No sitten tämä sanotaan vielä, että jakeessa 27, että te olette Kristuksen ruumis ja jokainen osaltaan ne hänen jäsenien. Ajattelemme jokainen olla Kristuksen ruumiin jäseniä. Vaikka joku nyt tuntuisi, että no minä olen tämmöinen vähän niin kuin, että ei minusta mihkään ole. Kyllä sinusta on ihan samalla lailla johonkin kuin jostain muustakin. Sä kuulut Kristuksen ruumiiseen, minä kuulun Kristuksen ruumiiseen, me kaikki kuulumme. Me olette Kristuksen ruumista ja jokainen osaltaan hänen jäseniä. Ja sitten sanotaan, että Jumala asetti seurakunta ensiksi jotkut apostoleiksi ja heti toiseksi on tämä jotkut profeetto. Jälleen on tämä niin voimallisesti ja monessa kohdassa tämä profeetta. No kolmansia opettajiksi sitten antoi voimallisia tekoja, armolahjoja parantaa, avustaa, johtaa, puhua eri kielillä. Ja sitten se 14 luku ja ensimmäinen jae sanoo näin. Tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää innokkaasti saamaan hengellisiä lahjoja, varsinkin profetoimisen lahja. No onkohan tämä nyt niin, että me ollaan pyritty innokkaasti saamaan näitä hengellisiä lahjoja? Minäkin olen nyt jo sen yli 43 vuotta ollut uskossa, niin mun täytyy todistaa, että mä en varmaan ole osannut innokkaasti pyrkiä. Nyt mä oon kyllä rukoillut ihan joka päivä, että sais näitä armolahjoja enemmän ja ne alkaisi toimia ne armolahjat, että sais nyt virittää palavaksi ne armolahjat. Mutta tässäkin sanotaan, että tavoitelkaa rakkautta, pyrkikää innokkaasti saamaan hengellisiä lahjoja, varsinkin profetoimisen lahjaa. Niin. Kielillä puhuva ei näet puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Häntä ei ymmärrä kukaan, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. No profetoiva sen sijaan puhuu ihmisille rakentumiseksi, kehotukseksi ja lohdutukseksi. Ja kielillä puhuva rakentaa itseään ja profetoiva taas rakentaa koko seurakuntaa. Ajattele. Nee. Tahtoisi tehdä kaikkien puhuvan kielillä, mutta vielä mieluummin tahtoisi tehdä profetoivan. Profetoiva on suurempi kuin kielillä puhuva, ellei tämä samalla selitä niin, että seurakunta siitä rakentuu. Halleluja. No sitten vielä se 12 jae. Ja se toinen siinä, koska siis tavoittelette innokkaasti henkilahjoja, pyrkikää saamaan niitä runsaasti seurakunnan rakentumiseen. Se voi olla, että Korinton seurakunta oli tämmöinen, joka tavoitteli ja pyrki saamaan innokkaasti näitä henkilahjoja, niin. Niin kuin sen koko seurakunnan rakentumiseksi. Ja mä uskon, että Jumala haluaa, tämähän on Jumalan sana meille tänä päivänä, niin se haluaa varmaan, että mekin tavoitellaan innokkaasti näitä armolahjoja sillä lailla, että saataisiin niitä runsaasti seurakunnan rakentumiseksi. No sitten sanotaan, että se, joka puhuu kielillä, rukoilko, että kykeni selittämään kielet, ja jos mä rukoilen kielillä, mun henki kyllä rukoilee. Ymmärrys on hedelmätön. No mitä siis tehdä? Minun tulee rukoilla hengelläni, mutta myös ymmärrykselläni. Minun tulee laulaa kiitosta hengelläni, mutta myös ymmärrykselläni. Niin, kiitos Jumala. No sitten sanotaan jakeessa 26, että kuinka siis on veljet? Kun kokoonnutte yhteen, niin jokaisella on jotakin annettavaa, kenellä on laulu. Tänään me ollaan kuultu, veli on laulanut ja ollaan yhteislaulu, meillä on ollut tämä laulu. Jolla, kenellä on opetus, kenellä on ilmestystä, on puhetta kielillä, on kielillä puhumisen selitystä ja kaikki tapahtukoon rakentumiseksi. Kiitos Jumalalle. Ja näitäkin armolahjoja. Täällä näähän on niin kuin esimerkiksi apostoliteot 19 luku. Niin näitä niin kuin ihmisenkin kautta voidaan saada, jos Jumala on voidellut jonkun ihmisen, niin tuossa apostolien teot 19 luku, kun Paavali siellä ylämaakuntien läpi kulkee siellä, apostoliteot 19 ensimmäinen jae. Kun Apollos oli Korintissa, Paavali kulki yläkoseutojen läpi, tuli alas Efesokseen ja siellä hän tapaa muutamia opetuslapsia.
Ja mitä se kysyy näiltä opetuslapsilta? Hän kysyy heiltä, saitteko pyhän hengen, kun tulitte uskoon? Se pidettiin niin valtavana kysymyksenä ja sitä, että saitteko pyhän hengen, kun tulitte uskoon. Ja mä uskon, että tänäkin päivänä tämä kysymys pitäisi olla semmoinen polttava ja semmoinen tosi tärkeä, että sait sä pyhän hengen, kun sä tulit uskoon. Tai oot sä saanut sen jälkeen pyhän hengen, kun sä oot ollut uskossa. Koska se pyhä henki, se on niin tärkeä, vaan kun pyhä henki tulee teihin. Te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani Jerusalemissa ja Juudeassa ja Samariassa aina maan ääriin saakka. No ne kysyy, saitteko pyhän hengen, tulitte uskoon? No ne vastasivat, eihän me olla edes kuultu pyhästä hengestä. No milläs kasteella teidät sitten on kastettu? Ja ne vastasivat, Johanneksen kasteella. Paavali sitten neuvoi ja sanoi, Johannes kasto parannuksen kasteella. Kehotti kansaa uskomaan hänen, joka oli tuleva hänen jälkeensä, nimittäin Jeesukseen. Sen kuultuen he ottivat kasteen Herran Jeesuksen nimeen. Ja sitten kun Paavali pani kätensä heidän päälleen, pyhä henki tuli heidän päälleen. He puhuivat kielillä ja profetoivat. Ja tässä ne ei ollut edes alkanut etsimään varmaan sitä profetian lahjaa, kun he ollut vielä nyt vastaattu hengellä ja saman tien ne alkoi profet. Et Jumala voi kuule täyttää ja pelastaa ja tehdä ihan mitä tahansa, koska tahansa. No katsotaan vielä apostoliteot 21 ja siellä 8. 21 ja 8 apostolien tekoja. Seuraavana päivänä lähdimme sieltä ja tulimme Kesareaan, menimme evankelista Filippuksen taloon ja jäimme hänen luokseen. Hän oli yksi niistä seitsemästä. Hänellä oli 4 tytärtä neitsyttä, jolla oli profetoimisen lahja. Kaikilla näillä 4 tyttärellä oli profetoimisen lahja. No sitten sanotaan, että me olimme viipyneet siellä useita päiviä, kun sinne tulee Juudeasta Agabos-niminen profeetta. Hän tulee luoksemme, ottaa Paavalin vyön ja sitoo sillä jalkansa ja kätensä ja sanoo, näin pyhä henki, näin sanoo pyhä henki. Sen miehen, jonka vyö tämä on, juutalaiset Jerusalemissa sitovat tällä tavoin, antavat pakanoiden käsiin. Ja tämän kuultua me yhdessä paikkakunnan asuvien kanssa pyysimme, ettei Paavali menisi Jerusalemiin. No sitten Paavali sanoi, no mitä te teette? Itkette ja raastatte sydäntä, niin minä olen valmis en ainoastaan sidottavaksi, vaan myös kuolemaan Jerusalemissa Herran Jeesuksen nimen tähden. Kun hän ei taipunut, me rauhoitumme ja sanoimme, tapahtukoon Herran tahto. Ajattelin, että tästäkin se profeetta ihan sitten oikein konkreettisesti näytti, otti sen vyön ja sitoja sillä. Ja sen takia tämä profetian lahja ja profeetta, se olisi tosi tärkeää ihan tänäkin päivänä. No sitten täällä roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa. Roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa Paavali sanoo tällä lailla. Siellähän se oli jo sitten rukoillut siellä apostoleita, josta rukoili näiden 12 puolesta, ne täytti pyhällä hengellä, puhui kielillä ja profetoivat. No sitten tässä se sanoo Paavalin kirjan roomalaisille ensimmäinen luku ja jae 11 tällä lailla. Mä kaipaan nähdä teitä voidakseni antaa teille jonkin hengellisen lahjan niin, että te vahvistuisitte. Ajattelin, Jumala oli niin kuin voidellut Paavalin, että Paavalikin voi, että hänen käsiensä kautta voi joku lahja siirtyä sillä lailla johonkin ihmiseen. Samaa siellä Timoteus-kirjeestä, täällä jo vähän luettiin siitä Timoteus-kirjeestä, Paavalin ensimmäinen kirje Timoteukselle ja 4. luku ja siellä jakeessa 13. Ensimmäinen kirje Timoteus, 4. luku ja 13 jae. Pidä huolta, niin kuin Timoteukselle Paavali sanoo, pidä huolta lukemisesta, kehottamisesta ja opettamisesta, kunnes minä tulen. Älä lyö laimin armolahjaa, joka sinulla on ja joka sinulle annettiin profetian kautta. Että tämäkin armolahja annettiin profetian kautta. Että kuinka valtavan tärkeää tämä profeetan kautta antaminen ja profeetat ne ovat sitten. No sitten sanotaan, että kun vanhimmat panivat kätensä sinun
minun päälle. Sekin tuli kätten päälle päin kautta ne armolahjat sitten Timoteukselle. Huolehdin näistä kaikista, elän niissä, jotta kaikki näkisivät edistymisesi ja valvo itseäsi ja opetustasi. Ole siinä kestävä, jos sä näin teet, sä pelastat sekä itsesi että ne, jotka kuulevat sinua. Joo, kiitos Jumala. No sitten vielä se toinen kirje Timoteukselle ja jae 6. Paavali vielä puhuu Timoteukselle näin, että siksi muistutan sinua virittämään palavaksi Jumalan armolahjan, jonka sait, kun panin käteni sinun päällesi. Eihän Jumala antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen ymmärryksen hengen. Älä siis häpeä todistusta Herrastamme, äläkä minua hänen vankiaan, kärsi kanssani vaivaa evankeliumin tähden sen mukaan, kun Jumala antaa voimaa. Hän on meidät pelastanut ja kutsunut pyhällä kutsulla, ei meidän tekojemme, vaan oman suunnitelmansa ja armonsa mukaan, jonka hän antoi meille Kristuksessa Jeesuksessa ennen ikuisia aikoja. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Otetaan sieltä vielä Efesolaiskirjeen 4. luku, sieltä jakeesta 11. Kirje Efesolaisen 4. luku ja 11. Hän antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi. Tässäkin se on heti toisena tuo profeetta. Toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi. Mitä varten? No tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelustyöhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Niin, siihen se on sillä lailla, että Kristuksen ruumiin rakentamiseen sillä, että pyhät olisi valmiita sillä lailla kaikkeen näihin asioihin. Täällä sitten on ensimmäisessä korintolaiskirjeessä ja oliko se 5. luvussa, että niin ensimmäinen kirje korintolaisille 3. luku ja 16. jae. Ettekö te tiedä, että te olette Jumalan temppeli ja että Jumalan henki asuu teissä? Niin. Ja sitäkin pitää rakentaa sitä Jumalan temppeliä. No täällä sitten sanotaan 6. luku ja 19. jae. Vai ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on pyhän hengen temppeli, hänen joka asuu teissä ja jonka olette saaneet Jumalalta, ette te ole itsenne omat ja teidät on kalliilla hinnalla ostettu. Kirkastakaa siis Jumalan ruumiissanne. Se on meidän tehtävä kirkastaa Jumalan ruumiissamme. Ja otetaan vielä sieltä Roomalaiskirjeen 12. luku ja sitten jakeesta 6. Roomalaiskirjeen 12. luku ja jae 6. Sanotaan näin. Meillä on erilaisia armolahjoja, no minkä mukaan? No sen armon mukaan, joka on meille annettu. Se, jolla on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä on uskoa. Mä uskon, että tässäkin salissa on ihmisiä, joilla on profetian lahja. Ehkä se on vähän ollut ruosteessa ja ei ole käytetty ja sillä lailla, mutta Jumala haluaa varmaan, että se viritettäisiin jälleen palavaksi, koska se rakentaa koko seurakuntaa profetia sillä lailla. Se, jolla on palvelutehtävä, palvelkoon, jolla opettamisen lahja, opettakoon. Se, jolla kehottamisen lahja, kehottakoon. Joka antaa, antakoon vilpittömästi. Joka johtaa, johtakoon tarmokkaasti. Joka harjoittaa laupeutta, tehköön senkin iloiten. Katsotaan vähän sieltä vanhan testamentin puolelta. No yleensä ekana katsotaan vanhan testamentin puolelta, mutta minä nyt katsoin vaan välillä tuon uuden testamentin. Tämä on kokonaan Jumalan sana tämä sillä lailla. Niin. Otetaan 4. Mooseksen kirja ja sitten 11. luku ja jae 25. Mäkään on näitä niin, vaikka mä luen tätä monta kertaa aina läpi tämän Raamatun ja sillä lailla, en mä nyt kauhean nopeasti luen läpi, mutta sillä lailla, niin no, huomannut, mutta tähänkin sitten on painanut, mitä tässäkin oli, että siis 4. Mooseksen kirja 11. luku ja 25. Herra laskeutui alas pilvessä ja puhui Moosekselle, otti hänen päällään olevaa henkeä. Niin.
ja pani niiden 70 vanhinten päälle. Kun henki laskeutui heidän päälleen, he profetoivat. Mutta sitten sanotaan, että mutta ne eivät tehneet sitä enää myöhemmin. Mutta sitten kaksi miestä oli kuitenkin jäänyt leiriin. Toisen nimi oli Eldad ja toisen Medad. Henki laskeutui heidän päälleen, sillä myös heidät oli kirjoitettu luetteloon, vaikka he eivät olleet lähteneet ilmestysmajalle, kun he profetoivat leirissä. No muuan nuorukainen juoksi kertomaan Moosekselle, että Eldad ja Medad profetoivat leirissä. Niin Joosua Nuunin poika, ajattele Joosua, vaikka se oli sitten lähti jatkamaan sitä Mooseksen työtä, niin se oli vähän niin kuin jarrumiehenä tässä ja se sanoi näin. Joosua Nuunin poika, joka oli ollut Mooseksen palvelija nuoruudesta asti, puuttu puheeseen ja sanoi, oi herrani Mooses, kiellä heitä. Joo, ettei vaan profeto. Mutta Mooses vastasi hänelle, olet sä kateellinen minun puolestani. Kumpa koko Herran kansa olisi profeettoja ja Herra antaisi henkensä tulla heidän päälle. Tätä se Jumala tahtoo, ei mitään, että jarrutellaan ja no onkohan se nyt ihan sitten, ettei siinä ole astian makua siinä profeetia. Voihan siinä olla vähän astian makua, kun se astian kautta tulee se profeetia. Mutta ei olla semmoisia jarrumiehiä, olla enemmän semmoisia, jotka innotetaan ihmisiä, että harjoita sitä armolahjaasi ja tuo se armolahjasi esille ja sillä lailla. Täällä sitten, kun ajatellaan toi Jeremian kirja ensimmäinen luku. Jeremian kirja ensimmäinen luku. Täällä oli paljon profeettoja täällä. Tuli vaan mieleen tostakin vielä sitten, kun se oli se rikas mies ja Lasarus. Ja se rikas mies sitten alkaa, no, sanoa sitten Abrahamille, että no herätä nyt siellä joku kuolleista ja me kertoo niille viidelle veljelle, ettei nekin joutuisi tänne vaivan paikkaan. Niin Abraham sanoi, että niillä on Mooses ja profeetat. Jos ei ne usko, niin ei ne usko, vaikka joku kuolleista herätettiin. Että kyllä se ihminen semmoinen jääräpää on, että siinä on nyt annettu täällä maan päällä, sen tulisi uskoa Jumalan sanaa, mitä me julistetaan ja mitä on kirjoitettu ja mitä profetioiden kautta tulee ja sillä lailla. Niin tässä Jeremian kirja ensimmäinen luku ja jae 4. Minulle tuli tämä Herran sana, jo ennen kuin minä muovasin sinut äidin kohdussa, minä tunsin sinut. Jo ennen kuin sinä synnyit, minä pyhitin sinut ja asetin sinut kansojen profeetaksi. Se on ihan samalla tavalla Jumala on tuntenut meidät jo ennen kuin me ollaan synnyt. Hän on koonnut meidät kasaan siellä äidin kohdussa ja se on siellä jo laittanut meille, mikä meidän tehtävä tulee Kristusruumissa olemaan. Tässä oli jo ennen kuin sinä synnyit, minä pyhitin sinut, asetin sinut kansojen profeetaksi. Ajattele siellä, kun oli Sakarias ja Elisabet siellä vanhoilla iällä, ne oli rukoillut jo poika lasta sillä lailla, että niin kuin joku suvun jatkaja siellä. Ja ne oli kans jo niin vanhoja, mistä Anne puhui Abrahamista ja Saarastakin sillä lailla. Mutta ajattele, kun Jumala sitten yhtäkkiä siunaski, että Sakarias ja vaimo sitten saakijalla, niin ne oli sanonut sitten Johannes, sun pitää antaa nimeksille Johannes. Ja hän on oleva täytetty jo äitinsä hamusta kohdusta asti pyhällä hengellä. Että Jumala voi jo siellä äidin kohdussa täyttää pyhällä. Ja kaikkea muutakin tehdä ihan mitä vaan. No tässä sanottiin Jeremian kirjassa kuudesia, että niin kuin tämä Jeremia sitten sanoi, että voi Herra, Herra, enhän minä osaa puhua, sillä minä olen nuori. Niin Herra sanoi minulle, älä sano minä olen nuori, vaan mene minne ikinä minä sinut lähetän ja puhu kaikki, mitä minä käsken sinua puhua. Älä pelkää ihmisiä, sillä minä olen sinun kanssasi ja pelastan sinut, sanoo Herra. Sitten Herra ojensi kätensä, kosketti minun suutani ja sanoi minulle, minä panen sanani sinun suuhusi. Ajattele Jeremiakin, valtava kirja tämäkin Jeremia, siinä on monta kymmentä sivua ja kaikkea valtavaa asiaa. Niin ajatelkaa, Jeremiakin oli, että niin kuin se voi olla meistäkin, että ei me aina kaikki olla niin valtavan rohkeita joka hetki, niin kuin Jeremia, no eihän minusta mihinkään. Minä olen näin nuori, että milläs minä pystyn. Mutta tällainen se ihminen monta kertaa on. Ja se Mooseskin oli siellä, kun Jumala siellä palavassa bensassa ilmestyi ja minä olen. Ja sanoi sille kansalle, että minä olen
kohtas sinut ja lähettiin, niin eihän minusta ole mitään. Mulla on kankea kieli ja hidas puhe ja kaikki. Niin aina, mikä siinä on, että pitää valittaa? Että ei voi sanoa, että Herra, tässä mä olen, lähetä minut ja vie minut sinne, minne haluat viedä. Mutta tässä on se vaan, kun me ollaan ihmisiä. Me ollaan inhimillisiä ihmisiä. Ja se saatanakin kuiskuttelee aina siellä korvan takana ja yrittää aina tehdä tätä tietä hitaammaksi. Ja ettei me mentä siinä Jumalan voittosaatossa eteenpäin. Mutta meidän täytyy sanoa sille vielä, lähde sinä lätkimään, että mä oon Kristuksen oma ja mä oon Jeesuksen verellä pesty. Sulla ei ole mitään asiaa mun elämään. Mä haluan seurata sua ja tehdä niin kuin sä sanot. No vielä otetaan tuo profetta Haggain. Se on Haggain kirja, siellä ensimmäinen luku, ja siinä on kehotus temppelin rakentamiseen. Siihen aikaan myös oli vähän tämmöistä aikaa, niin sanotaan, että kuningas Darjeveksen toisena vuotena 6. kuukauden ensimmäisenä päivänä tuli tämä Herran sana profeetta Haggain kautta. No kenelle se tuli? Se tuli Juudan käskynhaltijalle. Sitten se tuli ylipappi Joosualle. Ja näin sanoo Herra Sebaot, tämä kansa sanoo, ei ole vielä tullut aika rakentaa Herran huonetta. En tiedä, oltiinko loitottu, kato Jumalan sanasta pois, ja kun siellä oli kaiken näköisiä epäjumalan alttareita, baalia palvettiin ja aserakarsikoita tehtiin ja kaikkea, niin ehkä tämä oli just semmoinen aika, mä en ole niin tutkinut, mutta tämä profeettia Haggain kautta tulee kuitenkin tämmöinen sana. Onko sitten aika teidän asua paneloiduissa taloissanne, kun tämä talo on rauniona? Joo, Herran huone oli rauniona ja onko teidän nyt aika asua siellä paneloiduissa taloissanne? Ja nyt Herra Sebaot sanoo teille, tarkatkaa elämäänne. Te kylvätte paljon, mutta saatte vähän satoa. Te syötte, mutta ette tule kylläisiksi, ja te juotte, mutta janonne ei sammu. Te pukeudutte, mutta teidän ei tule lämmin, ja palkka työläinen panee työnsä palkan rikkinäiseen kukkaroon. Ehkä tänäkin päivänä moni panee palkkansa sinne rikkinäiseen, kun ei ymmärretä, että me ollaan Jumalan taloudenhoitajia. Ne varat, mitä meillä on, ne ei tavallaan ole meidän, vaan Jumala on ne meille siunannut, antanut ja meidän tulisi osata käyttää niitä varoja. No tässä tarkoitettiin, että rakennetaan nyt sitä Herran temppeliä. No sitten sanotaan, näin sanoo Herra Sebaot, tarkatkaa elämäänne. Nouskaa vuorille, tuokaa puita ja rakentakaa temppeli, niin minä miellyn siihen ja täytän kunniani, sanoo Herra. Te luulette saavanne paljon, mutta saatte vähän. Te tuotte kotiin, mutta minä puhallan pois. No miksi, kysyy Herra Sebaot. Minun huoneeni tähden, se on rauniona, mutta te juoksette kukin oman huoneenne hyväksi. Eikä me tänä päivänä vaan juosta oman huoneemme hyväksi ja ajattelee, että no kyllä se seurakunta siellä jotenkin pärjää ja menee. Ajatelkaa, tämä seurakunta, Jumalan seurakunta, se on meidän koti. Se on niin tärkeä, se on vähintään yhtä tärkeä kuin se oma koti, se missä me asutaan ja ollaan. Ehkä se on vielä tärkeämpi, koska siellä me saadaan sitä hengellistä ruokaa. Eri astioiden kautta meille jaetaan sitä ruokaa siellä seurakunnassa. Ja sen takia meidän pitäisi itsekin rakentaa sitä seurakuntaa sen mukaan, mitä Jumala antaa meille erilaisia armolahjoja ja varoja ja kaikenlaista sillä. Ettei se Herran huone ole rauniona ja omat kodit kyllä kukoistaa ja näytetään, että mulla on kuule semmoinen komea kämppä. Ja vaan sillä lailla, että me rakennetaan. Mä otan vielä täältä Uudesta testamentista sitten tuon Pietarin ensimmäinen kirja. Pietarin ensimmäinen kirja ja ensimmäinen luku. Pietarin ensimmäinen kirja, ensimmäinen luku ja jae 3 siitä vähän eteenpäin. Tai aika paljonkin eteenpäin. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Suuressa laupeudessa hän on Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon. Ajatel, sitä olisi hyvä aina välillä muistuttaa mieleen, mitä se Jumala on meille tehnyt.
Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon. Turmeltumattomaan, tahrattomaan ja katoamattomaan perintöön, ja se on talletettuna taivaissa teitä varten, kaikkia meitä varten. Niin. Ja Jumalan voimasta te varjelutte uskon kautta pelastukseen, joka on valmis saatettavaksi ilmi viimeisenä aikana. Kyllä me nyt jo ymmärretään, että alkaa nämä aika viimeisiä aikoja tänä päivänä ole, Raamatun mukaan. No siksi te riemuitsette, vaikka nyt jos on tarpeen vähän aikaa joudutte murehtimaan monenlaisissa koettelemuksissa, jossa teidän uskonne havaittaisiin, jotta teidän uskonne havaittaisiin koetuksissa kestäväksi paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka sekin koetellaan tulessa ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet, ja häneen te uskotte, vaikka ette häntä nyt näe, ja te riemuitse sanoin kuvaamattomalla kirkastuneella ilolla, sillä te saavutatte uskonne päämäärän, sielujen pelastuksen. Ja sitten sanotaan, että tätä pelastusta ovat profeetat etsineet. Jälleen tulee tämä profeetta. Se on niin monessa paikassa tämä profeetta ja profetiat täällä esille. Sitä pelastusta ovat profeetat etsineet ja sitten ne on tutkineet sitä ja ne on ennustaneet teidän osaksenne tulevasta armosta ja tutkineet mihin tai millaiseen aikaan heissä oleva Kristuksen henki viittasi todistaessaan edeltäpäin Kristusta kohtaavista kärsimyksistä ja niiden jälkeen tulevasta kunniasta. Heille ilmoitettiin, etteivät he palvelleet itseään, vaan teitä sille sanomalla, jonka nyt ovat kertoneet teille ne, jotka taivaasta lähetityssä pyhässä hengessä ovat julistaneet teille evankeliumia. Siihen enkelitkin haluavat katsahtaa. Kyllä Jumala tahtoo, ystävät rakkaat, että me rakastumme Kristukseen entistä palavemmin ja saadaan hänen kanssaan valtaa ja etsitään näitä armolahjoja. Siis vyöttäkää siis mielenne, olkaa raittiita ja pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille annetaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Olkaa niin kuin kuuliaiset lapset ja älkää mukautuko niiden himojen mukaan, jossa te ennen tietämättömyyden aikana eli. Tulkaa sen sijaan kaikessa vaelluksessa ne pyhiksi, niin kuin teidän kutsujannekin on pyhä. On kirjoitettu, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Jos siis te isänänne huudatte avuksi häntä, joka henkilön katsomatta tuomitsee jokaisen tekojensa mukaan, vaeltakaa Jumalan pelossa tämä muukalaisuutenne aika. Tiedättehän, ettei teitä ole lunastettu isiltä perimästänne turhasta vaelluksesta katoavilla aarteilla, hopealla tai kullalla, vaan Kristuksen kuin virheettömän tahrattoman karitsan kalliilla verellä. Me saadaan tänä päivänä nauttia Kristuksen ruumista. Me saadaan tänä päivänä juoda Kristuksen verta. Ja oikein rukouksin otetaan vastaan tämä ehtoollinen, mitä me saadaan. Mekin saatiin eilen käydä Karjoella ja Annen tädille, yli 90-vuotiaille tädille viedä ehtoollista, kun se aina haluaa ja sillä lailla. Ja siellä on niin usein, kun te syötte tätä leipää, juotte tästä valjasta, te julistatte Herran kuolemaan siihen saakka, kun hän tulee. Meilläkin oli siellä joskus siinä seurakunnassa, kun olin siellä työntekijänä, kerran viikossa ehtoolliskokous sitten. Mutta kiitos Jumalalle, en mä tässä pitempään saarnaa, mutta te ette enää pyydä uudelleen sitten, että se puhuu liian pitkään. Aamen. Juhani. Kerran kolme.